Mutta myös Euroviisuhuuma on nousemassa kuumaksi ja aina voi lyödä löylyä lisää. Helsingin Vuosaaresta lähtee huomenna matkaan viisusauna, joka pystytetään Baselin keskustaan. Ja siellä saunottaa vuoden 2007 viisuista tuttu artisti, lämmittäjä Mestarin Kera. Onnellisten saarella Helsingin Lauttasaaressa remontti on sulkenut Suomen saunaseuran saunat. Mutta pihan ilmestyi pari tuntia sitten ehtä sauna, Vöyrin ja Tampereen viisutervehdyksenä. Lauteilla kylvetään ensi tiistaina. Millä tavoin ihmisiä saunotat? No siis mie en itse asiassa ihan tarkalleen vielä itsekään tiedä, mutta me ollaan saunaseuran jäsenet, saunottajat 4 kappaletta, niin me niin vastataan siitä ihmisten saunakokemuksesta. Tulevatko Vöyrin pojat tai Erika sitten käymään tuolla lauteella? No mie en voi luvata, mutta sanotaanko, että juoruja on kuullut, mutta se jää nähtäväksi. Me ei voida varmalla tietää. Viisukiuas lämpiää eteläsuomalaisella koivulla yhteensä 1,5 kuutiota. Riittääkö tämä? Kyllä riittää. Kyllä riittää. Se on niin tarkkaan nyt laskettu, että se olisi nolo, jos se loppuisi kesken. Kuinka monta tuntia per päivä tällä määrällä sitten voi saunoa? Siellä olisi tarkoitus 5 päivänä 7-8 tuntia päivässä sauna. Todellakin aito sauna. Se on se juttu, että sitä viedään se aito sauna nyt sinne. Kai on yhtä kuin Vöyri, mutta entä Tampere? No kun tamperelaislähtöinen Erika Wikman edustaa Suomea, niin päätimme, että kyllä Tampere lähtee Erikaa Baseliin kannustamaan. Ja otin yhteyttä Vöyriin ja myöskin Vöyrillä tietysti oli ajatusta siitä, että saunaa ja kaita lähdetään kannustamaan. Ja Tamperetta pidetään yleisesti Suomen saunapääkaupunkina? Maailman saunapääkaupunkina. Eli tämä sauna lähtee nyt Baseliin. Ja varmasti on jonoa siellä. On ihan varmasti, mutta tuli kyllä tamperelaiselle uusi tieto, että maailman saunapääkaupunki. Näinköhän. Aina oppii, kun katsoo uutisia. Meiltä hyvää yötä ja näkemiä. Liisa ja Tomi jatkavat. Näkemiin.